aikaa, kun olet saanut nimen.
puhelimen kanssa tästä näin. Kyllä se muuten tuo päästä tää tuo. Joo. Harppo loppuilla. Jatketellaan autoa, että ei oo tuo. Joo. Joo. Mä yritin katsoa aittakallia. Aittakallia, että jos olet Mustangilla tullut, mutta en nähnyt ainakaan. Thank you.
Thank you.
Siinä on bouluva. Thank you.
kukkuja. No terve. Viime vuonna tankki oli tosiaan tuossa, mutta tuo tunnus perin.
Tämä on vanha Yhdysvaltain suurlähetys. Tänne ensin. Joo. Jes, moi.
Enää me tohtaa vissi. Thank you.
varmaan kato sitten nousee. No. Aha. Uh-huh.